Heipä hei vaan kaikki katsojat. No nyt on katsottavaa. Jos on tuntunut päivä semmoiselta, että kyllä elämä on sitten surkeaa, niin ole hyvä ja katso. Tilannehän on mun turvan osalta nyt paremmassa kunnossa kuin on ollut viime päivät. Mutta en vartavasten halunnut tulla esittelemään, missä kunnossa se oli. Olen siis laittanut rasvaa siihen. Oli puolen turvan herpes. No, kyllä minä pelkäsin, että silmiä joka paikkaan tulee. Kato, vaikka yrittää pestä käellä, niin kuinka sen sipasee siihen herpekseen, kato. Mulla ei ole ollut pitkään aikaan. Taikka sillä lailla, että en muista. Totta kai se silloin tällöin on ollut, mutta enpä yhtäkkiä muista, että milloin mulla on viimeksi ollut. Meillä oli kaapissa sellainen lääkitys, semmoinen pikku laatikko, jossa on paljon niitä tabletteja, jossa oli, että 5 tablettia, mitä siinä luki? 5 tablettia päivässä 5 päivänä. No, minähän huomasin sen vähän liian myöhään. Eli se oli jo sitten, kato siinä vaiheessa, sehän oli jo päällä. Reippaasti. Yleensähän se huomauksen alkaa tykyttämään. Mutta miten oli, kun minä tein jotain muuta hommaa siinä. Ja kyllä se siinä tykytti, mutta en mä niin kuin sillä sitten vasta illemalla, voi jättä! Tajusin sitten oikein kunnolla, että tässä olisi pitänyt heti saa. No sitten meillä ei ollut sitä soviraksia tai semmoista vastaavaa muuta kuin sellainen erilainen, sellainen pieni pumppupullo, josta sormella sain niin kuin 2 kierrosta huuliin sitten 2 kertana. Ei ole enempää. Mutta ne tabletit pienenti sen, koska se voisi olla todella paljon isompikin kuin mitä se nyt näette. Mutta onneksi en tee mitään sellaista työtä tällä hetkellä, missä pitäisi olla ihmisen näköinen. Te olette tottunut, että minä olen aina minkä näköinen vaan. Eikä tämä minun työtä sillä lailla ole. Tämä on semmoista minun ajanvietettä. Joo, en monneen päivään tehnyt ollenkaan, kun niin ärsytti. Kun se meni niin kauheaksi tämä turpa. Niin. Ja silmäluomet on tipahtanut. Kato nyt, nämä läskit tässä. Ne on tipahtanut silmien päälle. Jollain lailla on semmoinen niinku olo, että ei ole sillä lailla terve. Minähän olin tässä justiin sairaana jonkun päivän. Mä luulen, että tuo herpeskin tuli siinä, kun oli niinku sairautta ja sellaista. Niin. Joo, tänään on oikein aurinkoinen päivä, mutta silti niinku vaan jotain 8-9 ehkä lämmin tai 7 astetta. Että selvästi syksy. Toiset lähti Vaasaa elokuviin. Siinä sitten vähän niin kuin äänestivät, että mihin halusivat, minkälaista elokuvaa kaatoa. Ne lähti justiin tuossa ja sitten mä ajattelin, että minäpä tuun tänne höpöttelemään. En ole juuri mitään nyt tehnyt. Näitä normaalia asioita, mitä en jaksa nyt tässä selittää. Ihan tällaista tavallista. No sitten, aloitin taas uuden pelin pelaamaan, kun veli oli käymässä. Mun veli tuli käymään ja toi, hei mun pitää sanoa siitä. Se tuli yllättäen. Se tuli eilen yllättäen ovesta sisään ja mä, että hyvänen aika, että minä olen justiin ruokaa tekemässä. Että miten sinä tänne tulit, että oli tosi kiva, kun se tuli. Mutta se, mulla oli ihan joka paikat lattiat ihan hirveässä kunnossa, sillä varmaan kun se käveli sukkilla, niin sai sitten kotona heti pestä sukat. Oli semmoista pölyä ja sellaista, mitä se nuppu taas hinkkaa tuolla jotakin. Niin, ja kaikki pyykkitelineet oli olohuoneessa, aattele oikee. Silloin kun tulee vieraita, mä yleensä, jos on jotakin kuivumassa, niin äkkiä meidän makkariin tai jonnekin piiloon. No en nyt kerinnyt, kun se tuli sisään.
Mutta oli tosi kiva, ei oltu hetkeen nähty. Mutta se, mitä se tuli, niin se oli vähän niin kuin minun syntymäpäiviä viettämään. Ei mulla tietenkään mitään sen kummempaa tarjottavaa ollut, mitä sanoa, mulla täkeltelee oikein, kun mä oon niin innoissaan, mitä se toi mulle. Minäpäs näytän, tästä vähän siirryn pois eestä. Tämän verran yrjökirjoja. Tämän verran. Nämä se oli tuonut, kato mitä mä oon ruvennut jo lukemaan. Nämä 8 mulla jo ollut ennestään. Ja sitten nyt tuli, kuinka paljon näitä on? 6, 90, 14. Se oli löytänyt 14 yrjökirjaa minulle. Jostakin antikvariaatista se oli tilannut ja tullut postissa hänelle. Niin mä oon niin iloinen, että mulla on noita yrjökirjaa. Niissä on niin paljon lukemista, ne on niin ihania. Joo, en tiedä ymmärrättekö te, mutta se oli sitä aikaa. Se oli niin hauskoja ne vitsit ja ne jutut ja tämmöiset. Totta kai niissä kirroillaan ja näin, mutta kyllä se taivaan isä minulle anteeksi antaa, jos minä niitä ääneen luen. Minä luulen näin. Se on sitä 70-lukua. Varmaan menee jonnekin 80-luvullekin joku, mutta niin kuin, se on sitä sen ajan huumoria. Joo. Joo, kyllä on jotenkin niin hassu tämä naama. Tuo kamera aina väli tekee tämmöistä niin kuin tarkentaa ja sumentaa ja tarkentaa ja sumentaa. Mutta mitäs sille? Ei sille mitään nyt voi, se on niin. Joka paikasta on niin kuin, no ei puhuta mun naamasta. Se on nyt tämmöinen tällä kertaa, olkaa hyvät. Puutarhakalusteet on siis viety pois. Ja ne, mitkä oli puisia, niin sen sahattiin ja on nyt poltettu kaikki. Niin ja tässä minä näytän, kato, Olavi Mäntylä, sanonko minä jo, Olavi Mäntylä sai tuota semmoiseen kunniamaininnan. Se sai jotakin lahjoja ja tämmöistä työpaikalta sai semmoisen niin kuin vuoden oppisopimus. No kun se on opettaja tai sellainen järjestäjä, järjestää niitä oppisopimusjuttuja, niin tuota, siitä sai kunniamaininnan. Siitä tuli oikein. En mä tiedä, onko mä puhunut jo teille. Oli miten oli. Joo, niin kukat on siltä siihen hommaan, mutta laitoin ne nyt tuohon minulle. Voi että mun pitää sanoa, kato tuota, ei ollut hetkeen tuota hamsterin hampaita katsottu. Niin oli kasvanut liian pitkäksi. Sitten tehtiin niin, että minä piin kiinni ja sitten Olavi Mäntylä vaan leikkasi sen hampaita. Tuollaisella hamsterillähän se kasvaa niin kuin uutta hammasta sitten näin. Mutta sille ei ollut enää alahampaita, että tuleeko sille vielä alahampaat sitten vai onko se nyt jo kuolemassa? En tiedä. Te, joilla niitä hamstereita on, niin tiedättekö te, jos ei ole alahampaita, niin kasvaako ne uudet sitten? Vai onko se jo, minä jo taas täällä kynnää napsuttelen. Mutta jos joku teistä tietää, niin. Mutta oli ihan liian pitkät kasvanut niitä hampaista, niin tuota, piti sitten leikata. Joo, sellaista. Labromeesaameen tuolla jatkan menemään. Mitä ihmettä minä olen tehnyt? Voi että kun minulla olisi jotain puheenaihetta teille. Joo. Mitä meinaan tehdä? Jaa, huomenna meinaan keittää mehuja. Huomenna on sunnuntai ja lupas sitten aika hyvää sähköhintaa. Niin kuin, olisi tänäänkin ollut ihan pitkä aikaa, että olisi voinut, mutta ei ollut semmoista fiilistä, että rupeanpa tuosta nyt lämmittelemään tuppaa tuota. Kun se vaatii sitten sen oman niin kuin jaksamisen. Mutta huomenna meinaan keittää pakastimesta mehuja. Marjoista mehuja, niin menevät sitten pienempään tilaankin sitten. Kato, kun iso pakasti on niin kuin jo kattoa myöten. Että
pitäisi saada vähän pienemmäksi, niin kyllä se mehuna menee pienempään sitten. Niin. Suklaata on syönyt, voi että. Nyt on tehnyt mieli, kato, kun yhdessä tietyssä kaupassa niin mainostivat. Se tuli minulle Facebookiin semmoinen mainos, että tämmöisessä kaupassa on 5 levyä 10 suklaalevyjä. Ja minä laitoin sitten Olavi Mäntylälle, että kato. Niin sehän haki. No, nyt minä olen urakalla syönyt sitten. Tykkään suklaasta. Minkä sille voi? Minä sanon suoraan, että suklaa on minulle hyvää. Se maistuu mun suussa. Niin. Mutta ei voi sanoa, että suklaa sulaisi suussa, koska se ei kerkiä sulamaan, kun mä haukon hampailla, kun on menemään niin lujaa vauhtia, että pitää kato melkein kokonaisena nielasta, kun niin tekee mieli. Ei se kerkiä suussa sulamaan millään lailla. Niin. Joo. Voi että. Kyllä häpeän tätä, että on niin kato saamaton, että en saa niinku lopetettua tätä herkkujen syömistä. Häpeän ja pistän pään pensaaseen. Ja lohkasen seuraavan palan suklaasta. Paitsi nyt loppusuklaat, että ne on lohkastu jo, mitä on lohkastu. Niin. No kyllä jotkut auttoi minua siinä syömisessä, ettei minun ihan kokonaan tarvinnut itse syödä. Mutta hyvin pidin pintani. Eli söin. Joo. Pitäisi imuroida tosiaan, niin kuin mä sanoin, että ei ollut eilen imuroitu, eikä ole vielä tänäkään päivänä imuroitu. Että on semmoista. Mutta pyykit on laittanut jo pois, ne oli kuivia. Uutta pyykkiä en ole nyt pessy. Siellä olisi nyt pestävää ja koneeseen heitinkin jotakin pyykkiä, mutta ei sitten, ei. Kato, kun minä yritin huutaa sitten yläkerran pojalle, että vaihda peti vaatteet, että pannaan tähän samaan menemään. Ei sitä huvittanut. Se sanoi, että justiin pari viikkoa sitten hän vaihtoi, mutta niin, sinä saat nyt vaihtaa. Että kun me ollaan semmoisia attopikkoja, niin ei se 2 viikkoa ole niin kuin maksimi. Mieluummin useammin. Niin. Oli hyvä, kun yksi poika, joka asuu pois kotoa jo, niin se tuli nyt sitten eilen tänne ja sitten se kysyi minulta. Minä kysyin, että onko sinä yläkerran omat petivaatteet siellä yläkerrassa nyt vaihtanut? Että joo, hän vaihtoi. Niin sitten se kysyi minulta, että tuleeko äiti sulle puluveria? Mä tulee! Sen takia meidän pitää vaihtaakin niitä. Kun meillä tulee puluveria ihosta. Joo. Mutta joo, yläkerrassa asuu 2 poikaa ja sitten 1 tyttö. Niin. Mitähän muuta? Vähän semmoinen niinku poltteleva olo tuossa naamassa, mutta sen kun polttelee siinä. Se on varmaan huomenna jo sitten aika paljon parempi. Joo. Minä olen nähnyt taas unia hirveästi. Nyt en yhtäkkiä osaa sanoa, että mitä kaikkea, mutta on niin jotenkin kummallisia ollut. Minä olen ollut 2 kertaa La Promesassa. Minä olen siellä ollut niiden kaikkien palvelijoiden joukossa yhtenä. Ja mitä minä olen kuule, kaikkia tapahtunut La Promesassa kuule. Semmoista kummallista. Sitten on ollut minun vanhoja työkavereita, niiden kanssa ollaan mukamas oltu jossakin erikoispaikassa. En mä nyt muista, kun ne pitäisi kirjoittaa. Mutta paljon unia on nähnyt ja kummallisuuksia jotenkin. En osaa nyt kertoa, mitä niissä on tapahtunut. Kun jotenkin tässä vaikka ei päivän aikana mitään tapahdu, mutta sen verran tapahtuu, että unohtaa sen yöllisen tarinan. Niin. Ne kun heti aamulla kirjoittaisi ylös, niin tulisi vaikka minkälaista romaania. Niin. Joo.
Siis laitoin äsken nyt pasipaktia tähän turvan ympärille. Kun ei nyt tässä pöydällä ollut muuta parempaa, niin minä heitin sen sitten. Siin tuossa on pasipakti. Joo. Niin. Nyt alkaa siis aika pian lokakuu. Miten voi olla, että nyt alkaa lokakuu, kun ajattelee, että vasta oli kesä. Justiin juhannusta vietettiin. Sitten alkoi ihmisiltä pian loppumaan kesälomat ja koululaiset lähti kouluun ja nyt ollaan lokakuussa kohta. Niin. Mulla on huomenna syntymäpäivä. En ole sen kummemmin viettämässä sitä. Ai että nyt kyllä puristaa rinnasta. Saanko rintasyövän tässä? Mä en sitä tarkoittanut, vaan saanko jonkun sydänkohtauksen tässä kuvatessa. Liittyy jotenkin, että mun selkäpuoleltakin ottaa kipeää. Liikkunut ihminen liian vähän, niin siitä jotenkin niin kuin tästä menee tikari tuosta läpi. Joo, katoin taas tuosta tikarista tuli mieleen, katoin taas sen petolliset. Onko se nyt 5. jakso jo mennyt? Katoin sen, eilen minä katoin sen, niin kyllä minä siitä jotenkin tykkään. Sillä lailla, vaikka siinä tietää, ketkä on niitä petollisia, niin silti kuitenkin niin on kiva katsoa, että selvittääkö ne uskolliset sen, ketkä ne on. Mm. Niin siitä tikarista, kun siinä oli sitten, kellä se nyt, oliko se Jonella vai miten oli, tikari, se oli saanut sieltä etsittyä tikari, ja se tikari tarkoitti sitä, että, taikka mitä, minä näitä selitän, jos joku teistä haluaa kahtoa se itse, en sano mitään. Mm. Joo. Niin se peli, mitä minun piti sanoa, mun veli, no mulla ei ole sitä puhelinta nyt täällä mukana, oli miten oli. Miten minä sitä nyt kerron teille? Minä kirjoitan tähän sen nimen sitten, jos muistan, kun editoin tätä. Se vaan sanoi, että rupea pelaamaan sitä, mitä hänkin pelaa. No, kumminkin. Siinä on niitä, se oli joku Tune Blast. Se varmaan oli. Siinä on niitä semmosia sarjakuvahahmoja ja siinä pitää, siinä on ainakin tähän mennessä koko ajan ollut sellainen neliö, jossa on niitä kaiken näköisiä kuutioita, eri värijuttuja ja näin. Niitä pitää sitten tietyllä lailla saada särettyä ja kerittyä siinä. Siinä on vissiin lyöntikertoja, montako iskua saa laittaa, tai niinku kosketusta. Niin se sitten selitti, kun minä en ollut tajunnut koko hommaa, oli vaan välillä mennyt eteenpäinkin ja näin, mutta en mä nyt ihan tähän tasaan ymmärrä vieläkään, mutta on pikkusen parempi siinä kuin mitä olin ennen eilistä. Hän laittoi katoa mulle viestiä silloin eilen aikaisemmin päivällä, että rupea pelaamaan sitä peliä, mitä hän pelaa. Niin minä sitten päivällä pelasin sen 20 kierrosta siinä tai leveliä, kun ne on semmoisia nopeita. Jos sinä saat läpi, niin se on hirveän nopea tehdä. Mutta sitten vasta kun se tuli illalla yhtäkkiä, niin se vähän niin kuin opetti sitten minulle, että miten sitä pelataan oikeasti. Joo, sellaista. Leikkasin kynnet eilen. Mä pidän aina lyhkäsenä, tai yritän pitää lyhkäsenä, kun minä kumminkin raavin, niin mitä lyhyemmät kynnet, sitä pienemmät haavat. Tai en minä tiedä, onko se nyt. Niin. Joo. Voi että, on se surkea. Mun pitäisi leikata tähän niinku, joku toisen naama paikalleen, ettei tätä katsoa tätä rummaa. Ryvettynyttä naamaa. Niin. Joo. Se olisi, kun olisi asiaa, niin se olisi paljon kivempiä nämä tarinat. Joo. Onko mä tehnyt tänään ruokaa? En. Olemme Mäntylä laittoi niitä hot wingsejä, tiedättekö, semmosia
kanasiipiä, semmoisia pieniä, jotka oli niinku semmoisia tulisia. Laittoi niitä, kun meidän yksi poika tykkää erityisesti. No molemmat, nämä nuoremmat tykkää kyllä hirveästi. En mä tiedä, tykkääkö ne muutkin, mutta nämä nuoremmat ainakin tykkää. Niitä. Sitten oli sitä eilistä ruokaa meillä vielä jäljellä, makaronia ja jauhelia kastiketta. Eikö ollutkin yllättävää? Ja jogurttia. No eilen, tänään en ole syönyt yhtään leipää, kun eilen illalla mulla oli niin huono olla. Ja tänä aamuna vielä herätessäkin, niin maha niin kipeä, taikka tämä tyrän kohta. Mä olin syönyt niin paljon sitä, tiedättekö, sitä kuivaa näkkäriä semmoista, joka on niinku reikäleipä, mutta se on sitä tosi kovaa, millä mä saan hampaat aina katki. Semmoisessa pahvilaatikossa ja semmoinen muovi, joka menee aina sirpaleiksi ja sitten ne on pahvilaatikossa ilman muovia ja näin. No oli miten oli. Olin syönyt niin monta palaa, siis nyt ei puhuta monta kymmentä palaa. Sitä leipää eilen, niin olin niin kipeä illalla ja sitten aamusta, niin mä päätin, että tänään en syö yhtään leipäpallaa. Minusta on niin kiva kahtoa TV:tä ja jyrsiä semmoista kovaa leipää. Siihen voita. Se riittää ihan, jos on voita. Mutta jos sattuu olemaan joku leikkele tai kananmunaa, keitettyä kananmunaa tai jotakin. Tai juustokin. Ehkä juuston kanssa se on niinku, syön joskus juustonkin kanssa, ja mä, niinku tiedätte, niin mä tykkään juustosta hirveästi, mutta ehkä mä sanon kuitenkin, että juuston kanssa se on ehkä liian semmonen rasvanen, tai no eihän se nyt ole rasvanen, mutta jotenkin tykkään, että se on pelkkää, no kyllähän voitsa nyt on rasvaa, mutta jos minä laitan juuston päälle, niin siinä on enemmän rasvaa vielä. Että tykkään ihan paljaaltaan kunnon voita päälle, taikka sitten ihan levitevoitakin. Ja sitten jos on joku kanan siivu tai no kinkku, mä en niin kuin sillä lailla, että mä pärjäisin ilman leikkeleitä ihan täysin. Minähän en ole sillä lailla leikkeleen riippuvainen. Mutta niin kuin keitetty kananmuna. Miten hyviä suolaa siihen päälle? Miten se sopii kuule sen leivän kanssa? Hirveän hyvin. Tykkään. Joo. Niin. Niin söin liikaa eilen sellaista. Ja oi että mulla ottaa nyt kipiää tuonne selkäpuolelle. Mitä se tarkoittaa, jos tästä menee tikari läpi? Että tuntuu tuosta ja täältä vastaavasta kohdasta. Miksi tuntuu? Onko se, tarkoittaako se, että lähden nyt vähän liikkumaan, akka, äläkä istu kaiken aikaa? Sitäkö se tarkoittaa? Niin. Joo. Joo, Jimi tosiaan, onko mä sanonut sen jo? Kyllä mä varmaan oon sanonut. Jimi on aloittanut tekemään sitä jimpun teehetkeä. Tällä hetkellä on 2 jaksoa ulkona. Ei ne ulkona ole, kun ne on TV:ssä. Ruvetkaa seuraamaan. Niin. Jimi siinä juttelee omia asioitansa sellainen pätkä aina silloin tällä. Niin. Joo. Voi että, nyt on vähän semmoinen huono olo, mutta ei se mitään. Olisi kiva, kun teidän naamat näkyisi tässä. Oli niin, niin hirveän paljon kivempi, jos teidän naamat näkyisi tässä niin töllössä, että minä saisin, niin mitä sulle kuuluu? Ai säkin oot tänään täällä. No mitä sulle Maija ja mitä sulle Lissu kuuluu tänään? Ja kiva, kun olette tänään ja tällä, että näkisi naamat, mutta kun ei näe. Niin. Te näette. Niin. Joo. Minä ajattelin kyllä
tässä taas yhtenä päivänä, että kyllä minun nyt kohta pitää ottaa ne minun nuoruudenaikaiset päiväkirjat käsittelyyn ja ruveta lukemaan niitä ääneen siis. En tiedä kuinka paljon pitää sensuroida. Ei sieltä varmaan paljon. Jotakin. Mutta että lukis ääneen ja saisi sitten kuunnella, että mitä minä olen kirjoittanut. Niin. Joo. Sen jälkeen, kun on lukenut, niin ne voi sitten heittää roskiin, polttaa takaisin. Ne on sitten, kato, kuitenkin ääneen luettu. Joo. Niin. Semmoista. Meillä meni takkajumiin. Kato, kun oltiin sitten poltettu niitä kalusteita. Niin niistä kato ne ruuvit, eihän sitä mitään, joka aamu ja ilta, taikka aamu kun minä rupesin polttamaan, tai sitten ilta ennen kuin minä rupesin polttamaan, minä kädellä ihan kato sieltä nokien seasta, niin tuota tuhkan seasta, käsin poimin kaikki ruuvit ja mitä niitä muttereita oli niistä tuolista tullut, ja sitten lavoja kun poltettiin, niin tuli nauloja ja näin, keräsin ne pois, mutta koska siitä arinan läpi pystyy tipahtamaan, niin silloin tälle aina tipahti joku metalliosa siitä läpikin. Niin, sitten kun minä rupesin, eilenkö? Joo, eilen rupesin sitten tuota aamupolttoa tekemään. Niin huomasin, että sain poltettua näin, mutta eipä mennykkääkään. Ei, miten se nyt menikään? Oikein pitää miettiä. Niin. Rupesin polttamaan, sitten kato, kun siinä saa laittaa sen alapellin kiinni, kun tuota, rupeat polttelemaan. Että se tuli nousee jo sieltä kunnolla. Alapelti kiinni. Mutta sen jälkeen, kun ollaan jo hilloksella, niin pitäisi se alapelti aukasta ja laittaa sitten sen luukun päällispelti kiinni. Niin tuota, eipä auennu alapelti. Ei. Se oli niin jumissa, ei kerta kaikkiaan, niin sitten mä piin sen luukun yläpuolispellin auki, että happi pystyi kulkemaan siellä, että se pääsi ne hillokset kuivumaan sieltä. Kuivumaan. Ja sitten illalla, kun piti ruveta polttamaan uutta pesällistä, niin sitten sanoin Olavi Mäntylälle, sanoin, että voisitko vilkaista. Niin siinähän se sitten vilkasi. Siinä meni jonkun aikaa. Sinne oli joku, kato, tämmönen ihmeellinen, se oli niinku hopean värinen, niinku levy. Semmoista ihan ohutta. Ihan milli, alle milli levynä. Jäänyt jumiin sinne. Ja mistä on sitten semmonen sinne sulanut? En tiedä. Koska kaikki naulat on naulan muotoisia. Kaikki, siellä on prikkoja ja kaikkia, vaikka ne on niin kuin nokentuneita, niin ne on kuitenkin sen muotoisia. Niin mistä on sitten sellaista niin kuin ohutta, hopean väristä tullut sinne? En tiedä. Joka oli jumittanut sen sillä lailla, että sitä peltiä ei saanut auki. Ja jos pikkusen sait auki, niin ei kyllä takaisin päin millään. Se oli niin kuin jumissa ihan. Niin tuota, se sitten teki jonkun aikaa töitä ja eri tuota vehkeillä siellä väänsi ja käänsi ja manas. Hyioloko. Niin tuota, siinä meinasi olla minun naama niin kuin syyllinen. Tahto vähän olla, että kun minä olin halunnut ne naulaset polttaa ja kaikki. No oli miten oli. Se sitten lopulta niin kuin onnistui. Mutta nyt on ne naulaset poltettu, että nyt ei ole enää. Nyt on ihan puhasta puuta, mitä poltetaan. Niin. Joo, että ei tule enää tuommoista ongelmaa sitten. Mutta kyllä siinä kerkisi jo miettimään, että mitä tehdään, jos pelti ei liiku enää. Niin. Kun se on se pelti, jonka läpi sitten tavallaan tiputetaan, kun se aukastaan, niin tiputetaan myös ne tuhkat alas sinne ala-astiaan, niin kyllä se pitää auki saada. Niin. Joo. Oi voi sentään.
Niin. Hei, minä maistoin eilen ensimmäistä kertaa viikunaa. Semmoista oikeaa viikunaa. En minä ole koskaan nähnytkään, minkä näköinen se on. Ja sitten mun veli toi, se oli pysähtynyt kaupassa ja toi sitten semmoisen persikka, semmoisen vatin, missä on niinku muovi sisällä ja semmoisessa muovikotelossa on niitä persikoita. Toi semmoisen, ne kaikki oli pilallisia. Kaikki oli pilallisia. Kun minä rupesin katoa pilikkomaa, että syödään paloina ja näin, niin ei, ne oli ihan pilalla sisältä. Siitä pitää mennä nyt valittamaan lähikauppaa sitten. Että ei tuommoista. Veli jätti kuitin, että jos haluaa rahat takaisin. Mutta kuitenkin voi käydä sanomassa sitten. Minä yritin Olavi Mäntylälle tänään sanoa, että lähdekö viemään, niin ei sitä huvittanut yhtään. Se on aika niin kuin ankea tuommoisessa hommassa, että se ei oikein haluaisi mennä valittamaan. Minä taas niin kuin haluaisin, että jos on väärää tavaraa saanut, niin sitten siitä pitää valittaa heti. Niin. Mutta kun minä olen mökkihöperö, en minä oikein taho mihinkään lähteä täältä. Minähän voisin tästä yhtäkkiä silipastaa tuonne kauppaan ja mennä näyttämään, että kato minkälaista tavaraa olta myynyt. Mutta kun ei oikein huvita. No kumminkin. Se asia pitää hoitaa. Mutta mun veli toi myös viikunoita. Ei sekään ollut koskaan maista. En mä ollut tiennyt, minkä näköinen se on sieltä. Ootteko te aukassut sen viikunan joskus? Minä en. Meillä on yksi viikuna. Mä käyn näyttämässä niille, jotka ei ole nähnyt. Tässä lautasella. Se niinku päällisin puoli näyttää pieneltä punasipulilta. Taikka pieneltä punajuurelta. Tumma pinta. Pehmonen. Et jos sormilla tekisi näin, niin menisi kassaan. Nyt minä aukasen sen, niin näette. Ne, joille nämä on tuttu, tämä hedelmä, niin toteaa, että voi eikö tuohon ikään mennessä ole maistanut ja nähnyt. En ole nähnyt. Se on tämän näköinen. Eikö ole jännän näköinen? Minä en ollut nähnyt näitä ikinä, enkä maistanut. Tämä on sen makunen kuin, ei yhtään mikään. Olisiko pikkusen päärynä? Pikkusen päärynän makua mansikkaa. Melonia. Mutta tämä kuori ei ole kyllä minkään makuinen. Se on niinku pahvi. Mä söin silloin eilen yhden tämmöisen puolikkaan kuorineen. Sen jälkeen totisin, että en halua syödä tätä kuorta, mutta voin syödä sisuksen. Tämä on jännä. Tämä on niin jännä. Onko teistä moni syönyt noita? Jollekin teistä tämä on ihan päivänselvä asia. Se olisi, jollekin teistä tämä on yhtä selvä kuin, että jos minä tulisin sanomaan, että oletteko te maistanut perunaa koskaan? Tiedättekö, mikä on peruna? Joo, näin on, että en ollut koskaan maistanut, enkä näe. Varmaan senkin takia, että kun minä en ole soppailija, minä en kiertele näin katsomassa, mitä kasviksia on olemassa, en. Ja mahdollisimman vähän käyn kaupassa. Ainoat kauppareissut, mihin minä haluan lähteä, on jos etsitään lautapelejä. Se on ilman muuta. B, jos etsitään vaikka jollekin synttärilahjaa jollekin lapsen lapselle tai jollekin tämmöiselle, niin kyllä silloin on kiva käydä katsomassa kaupassa. Joululahja-aikoina niin on ihan kiva käydä. En mä sillä hirveästi halua soppailla.
mutta joskus on. Sellainen, niin kuin, jos on vähän niin kuin retki mielessä, että lähdetään tästä niin kuin retkeilemään ja käydään jossain soppailemaan jotakin, käydään kattoo. Ilman mitään sen kummempaa, niin kuin, että pitäisi jotain ostaa. Mä en ole sillain niin kuin rahan tuhlaaja, että pitäisi äkkiä päästä rahasta eroon, koska sitähän ei ole sitä rahaa. Joo, mä laitoin viikunaa tuonne hulkallekin, ei ollut koskenut. Illalla laitoin ja ei se ole koskenut siihen. Ei yhtään liikuttanutkaan koko pallaa. Että ei, se ei pitänyt. Joo. Sellaista. Siirrän tuon lautasen hieman. Nyt on semmoista säikeitä tuolla hampaan välissä. Nyt meidän pitää katsoa se mysteerilaatikko. Nythän viimeksi alkoi uusi. Ja muistaakseni siihen ei ole kovin montaa ehdotusta tullut ja minulla on hirveän likaset silmälasit. No, mitä sillä on väliä? Katsotaanpas. Kyllä sillä ei sillä lailla ole väliä, että tekisi mieli puhistaa, mutta missä mun hiiri on, millä näytöllä on mun hiiri tuolla. Ja katsotaan tosta. Täällä oli muistaakseni pari juttua vaan. Katoin ennen tätä nauhoitusta, niin katoin täältä. Maire Kauranen kysyy, että onko siinä mysteerilaatikossa olevassa metallia tai muovia? Mä sanon, että siinä on metallia. On metallia, ei muovia. Ei ainakaan sillä lailla merkittävässä määrin ole muovia. Sitten, onko täällä vielä? SKK. Käytetäänkö esinettä useasti arjessa? Ei juuri tämän näköistä, mutta jotkut henkilöt voivat käyttää usein tällaista. Meilläkin on sellaisia aikakausia, kun käytetään juuri tätä, tämän tyyppistä esinettä. Mutta tämä liittyy. Tämä tulee kylkiäisenä jonkun toisen asian ostoksen myötä. Se tulee aina mukana. Minä itse en oikein pidä tästä esineestä, mutta meillä on useita muita, jotka pitävät tästä esineestä. SKK kysyy, että onko esine tuikkukynttilää isompi? Tuikkukynttilää isompi. Halkaisijaltaan kyllä. Halkaisijaltaan isompi kuin tuikkukynttilä. Paksuudeltaan ei. Paksuudeltaan ei ole niin paksu kuin tuikkukynttilä. Mutta halkaisijaltaan. Jos tuikkukynttilä on tämän kokoinen, niin tämä on isompi kuin se. Mutta paksuudeltaan pienempi. Onkos täällä yhtään muuta enää? Minun mielestä siellä ei varmaan ollut. Ei ollut. Nämä oli vaan. Eli missä se on se mun tuolla? Tämmönen ääni. Tuommoinen ääni kuuluu siitä. Ei mulla muuta tällä kertaa. Heipä hei!